Jukka Listenmaa, nyt ollaan sitten menossa vähän tuntemattomampaan juttuun, eli UEFA Regions Cup Istanbulissa Turkissa. Millä mielellä lähdetään? Totta kai. Kiva lähteä täältä harmaudesta poispäin, että päästään vähän valossa käymään ja kiva mennä katteleen kansainvälisiä matseja, että miltä ne näyttää. Niin, me ei varmaan hirveästi pystytä arvioimaan niitä vastustajia, että minkälainen taso siellä on. Minkälaisia odotuksia sulla on niin kuin jalkapallon suhteen siitä reissusta? Totta kai lähdetään voittaa joka peliä ja katsotaan sitten, kun ollaan nyt ensimmäisen pelin pelattu, niin sen jälkeen nähdään vähän, että mitä ne muukin joukkueet siellä on, mutta totta kai etukäteen lähdetään siitä, että hoidetaan turnausvoitto kotiin ja jatketaan ensi kesänä eteenpäin. Meinasinkin kysyä, että mikä on tavoite. Siinä on aika kova tavoite. Suomalaiset joukkueet siellä on yleensä aina jonkun ottelun voittanutkin, ettei se ihan mahdottomalta kuulosta. Joo niin, mäkin olen kuullut, että on siellä jotain menestystä joskus tullut, mutta tämä on nyt suurta tuntematonta kohti ja lähdetään tekemään se, mitä me osataan, niin kai mä nyt uskon, että me siellä voidaan pärjätä ihan hyvin. Siinä ollaan nyt UEFAn kanssa tekemisessä. Asiat on tietysti nyt tullut vähän viime tippaan, mutta semmoista tiettyä suuren maailman meininkiä siinä on. Kerro jotain yksityiskohtia niistä järjestelyistä, mitä siellä on. No siis, onhan se nyt hienoa päästä omalla bussilla joka kotipeliinkin ja kaikkea. Tämä hotelli näytti olevan aika upea, jos kuvat on tältä vuosituhannelta otettuna. Mutta hieno, mä uskon, että hieno meininki ja hieno kokemus tulee kaikilla ole. Joo, siellä pelataan kahdellakin eri stadionilla. Siellä on tekonurmet alla. Mitä luulet, onko se meille etu? Kyllä mä luulen, että etu on, mutta uskon kyllä, että myös vastustajat on alasarjan amatöörit niin tekonurmella pelaillut. Että tuskin ne siellä nyt ihan sameteilla on päässyt vetäseen koko aikaa. Että eikö ainakin tekonurmen ole tottunut? No sitten joukkueen lisäksi sinne on lähdössä sinikaartia huhujen mukaan tuommoinen 10-15 henkeä. Minkälaisia terveisiä sinne? No ei mitään, kyllä hattua täytyy nostaa, että lähtee reissuun ja ei mitään, jatketaan samaa mallia, mitä katsomossa on ollut tähänkin asti, että me koitetaan kentällä laittaa pikkusen paremmaksi, mitä oli loppukausi.